se on just kiva, että sitten kun mä oon nämä kaikki saanut kuvattua, niin kuitenkin kun sitten omissa oloissa West Office jäi tavaraa. Onko se ammuksia? Ne on varmaan, hitto, ne on varmaan siis kotin puolella sitten. No mä meen tarkistaa vielä. Siellä se yksi tömistelee, tömistelkööt. Me varmaan joudutaan toi Scotti sitten herättämään. Voisko sul mitään mulle? Ei. Tästä takana. Täällä on tää kaappi! Ja ne oli kuteja, hyvä. Itseasiassa, joo, me voidaankin mennä tästä suoraan tonne Dark Roomiin. Siinähän huutelette. Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. Nee. Alrighty then. No pistetään tuo nyt Matildaa kiinni, niin voidaan vähän katsoa, miltä se näyttää. Noin ja noin. On se hieno. Ja se lipas oli täynnä kutejakin vielä, näes. Store. Ja sitten. Tota me ei tarvita enää. Mä en tot Magnumia haluu alkaa vielä rällättää. Se kuitenkin, Magnum on pyhä ase Resident Evilissä. Sä et ehdottomasti sä säästät sen niinku bosseihin. Se on tavallaan se juttu, mihin sitä pitää säästää, mutta ainakin alkuperäistä Resi 2 on mahdollista pelata niin, että sä hommaat niin vitusti Magnum kuteen, että sä voit loppupuolella käyttää niitä zombeihin. Se on ihan kivaa, kun niiden päät vaan kosahtaa. Me voitaisiin tehdä full hiili. Näin, ja paljon meillä on gunpowderi. Aika vitusti. Me saataisiin kyllä Matildaakin siellä kuteja, mutta kerätään sitä nyt toistaiseksi vielä. Haulikossa meillä on 6 kutia. Meidän pitää käydä ratkaisemassa se main hallin putsle vielä. Se on se, mikä nyt on. Tsekataan sitä karttaa vielä. Joo, muita avaimia meillä ei ole. Tuolta olisi kiva käydä onkimassa ne tavarat jossain vaiheessa. Ehkä sitten, jos mulla on naurettavan paljon kuteja, niin mä lähden käymään siellä katsomassa, että onko siellä mitään vörttiä. Second floorissa. Me tarvitaan se tunkki tonne. Tai se tunkii se kahva. Tuolla meillä on toi juttu. Siellä voisi käydä. Waiting roomissa on se kassakaappi. Tuolla meillä on Green Herbie ottamassa. Me ei ole saatu sitä tulta vielä pois, eikä meillä ole kränkkiä. Joten tällä hetkellä käydään hoitaa tää. Ja käydään hoitaa, katsoa mitä tossa boksissa on. Jos se on se auton avain, niin lol. Mutta jos siellä onkin joku näistä poliisiaseman avaimista, niin sitten tulee mielenkiintoista. Joo, eli kirjasto on seuraavaksi. Inventaariossa tarpeeksi tilaa. Tarviinko mä näitä? En. Häivätään ne pois. Kirjastolla enää kirjoja lukemaan. Mennään sinne hankkimaan tietoutta. Ja sitten kun Mr. X tulee, niin me vähän vaan faktalla ja logiikalla räjäytetään sen tajunta. Se nyt hengaa, se tuntuu kävelevän jossain tuolla. Mä voisin vaan mennä West Officen kautta Main Halliin ja sieltä sen. Onko se ylhäällä? Ootas nyt, mä en oo. Se on ylhäällä jo. Okei, hallarihemmo on siinä. Hyvä, tässä ei ole ketään. Loistava. Missä se Scott on? Minne Scott meni? Hei! Scott Cawthon! Niin, nuori neiti! Oletko eksynyt? Hei, olen poliisi, seuraa minua. Ratkaistaan tää nyt samalla. Eli tästä, pitääkö meidän nyt vaan vähän niinku arvailla? Toi on vähän tyhmää. Kun siis toi on ihan ryvettynyt toi leijona tossa. Ja tuntuu, että sitä niinku ei saa täältä toiselta puoleltakaan oikein selväksi, että mitä tossa pitäisi olla. Vai saako? Onko se niinku harppu tai jotain? Onko mä ihan hako teillä? Hmm.
Onpas ikävästi tehty. Tää on joku. Kokeilas vetää vähän niinku ulkomuistista vaikka näin. Nope. Kruunu. Ei. Skorpioni. Vaaka. Kilpi. Lintu. Lisää. Shit. Ei mulla mitään hajuu mikä se on. Käydään katsomaan mitä siellä saakelin boksissa on. Nyt se on alhaalla. Käydä ottaa noin ammukset tuolta kanssa. Ethän sä näe mua. Näkikö se mut? Mulla ei mitään hajuu, näkikö se mua? Se tais nähdä mut. Tai ei, se ei oo nähnyt mua. Nice. Okei. Okay. Tost ovest. Mora ja ulos. Yes. Ja mitä sinä kätket sisälles? Näytäs nyt. There's something inside. Hää, se on. Lions the... Oh. Nice. Okei, okay, cool. Se olikin tommonen twistaroo. No jostain tätä reittiä vaan. Elikkä Dark Room ja sieltä me saadaan ratkaisu. Hyvä, ei tarvii alkaa arvailemaan sitä. Hiton hyvä. Tähän asti mä oon tykännyt sikan tästä B-skenaariosta. Tosi siisti. Pääsee leikkiin Mr. X:n kanssa taas. Mulla tuli ikävästä Clairella suorasta, että minkä takia se iso äijä nahkatakin sai koko ajan omu perseessä kiinni. Yh, astelee kantapäille koko ajan. Mä aloin tykkäämään siitä. Hyvä, täällä on hiljasta. Ootte oppinut olemaan. Saatanan ipanat, perkele! Lion statue. Elikkä kruunu, olympia tuli ja lintu. Kruunu tuli lintu. Kruunusta tuli lintu. All right. Otanko me samalla, ihan vaan suosiolla, mukaan niin ne muut medaljongit? Laitan ne kato kaikki sitten samalla. Juu. Silleen mä teen. Kaikki messii samalla. Medaljongit, missä olette? Mut hei, kun me mennään sinne alas. Sehän oli eka mesta, missä me tavattiin Birkkiin silloin. Se oli meidän ensimmäinen boss fightti. Pitäisiköhän mun Leonillakin vähän varautua, että siellä saattaisi joku kärhämä tulla. Mä veikkaan, että mun kannattais. Otetaas tämä kuule koeajelulle sitten. Minkälainen latausanimaatio tässä on? Tässä oikein näkyy, miten tämä ase painaa saatana 17 kiloa tyhjänä. Oi hitto, sillä kestää kauan mennä tuohon krittitilaan. Okei, okay, nice. Pistooli 7x26. Haulikko 4x2. Kaksi pedalla jonkin mukana. Yhdet saadaan sieltä leijonapatsasta. Ja sitten mennään suoraan sinne alas. Mä vedän savein tähän. Very awesome and cool and good. Mulla on hyvä fiilis tällä hetkellä. Me ehkä pystytään tähän, me ehkä pärjätään. Me kyllä tullaan kato myöhemmin takaisin tänne, niin meillä on esimerkiksi justissa siellä NS-korppikäytävässä täällä second floorissa, niin meillä on toi green herbi siellä venaamassa sitten. Se auttaa meitä tarvittaessa. Meillä on yksi täyshiili mukana ja ollaan kuitenkin fineilla. Ja sitten me päästään, meillä on get out of jail free kortteja kaksi kappaletta, flashbang ja puukko. Very cool. Elikkä West Officen kautta main halliin, let's go. Me pois! Fuck off! Yes, hyvä. Huijattiin sitä. ei ehkä nyt ihan niinku täysin, mutta... Hallarimies! Missä Scott on? Mitä sä teit sille? Scott vaikutti mukavalta äijältä. What have you done to Scott? Noin toi hengaa tuolla. Mä en tungen vaikka nää. Itseasiassa ei, mun ei olisi pitänyt mennä vielä tohon, koska toi zombi pillastuu siitä. No niin, ja tähän sitten kruunusta tuli lintu.
Why, thank you. Ah, minne sä meet? Huh. Onks sulla ongelmia ohjata itteessä, niinku yli- tai aliohjaudut tolleen jännästi? Me helvettiin, hei! Fuck off! Mun pitää tulla sinne tekee töitä, kusipää! Voi vitun mulker, oh fuck! Älä kato minne toi zombi menee, älä ota sitä minkäänlaisena vinkkinä, se vaan jalottele. Voi perse! Mm. Fuck, fuck, fuck! Zombeja! Mä annan sen hervin olla tossa vielä, mä tarvisten. Joudutaan heittää pien kiertotie taas sen yhden vitun zombin takia, vittu mikä ämmä! Mulkku! Saatana, mä vihaan sitä. Mä vielä joku päivä räjäytän sen aivot pellolle. Täällä ketä? Onhan täällä ketään. Mitäs päivystysvuoro menee, hä? Joo, hyvä. Pidä silmällä sitä saatana vesiautomaattia siinä. Mä tiedän, että se yksi äijä kusee sinne koko ajan. Se vesi maistuu ihan hirveelle. Ei siinä mikään muu voi selittää kuin se, että joku kusee sinne. Saatanan eläimet. No hyvä. Kadotettiin Mr. X. Ja missä? Okei, Marvin, pysy siinä. Pysy siinä. Älä. Okei, hyvä. En haluaisi satuttaa korkea-arvoisempaa komissaariota. Miten se muuten menee? Mä en ole koskaan perehtynyt siihen, että jos joku poliisi on komissaario, niin siis onko se jonkinlainen ränkki vai onko se vain yleisnimitys? Mä en ihan tiedä, miten se menee. Kun Marvin nyt on luutnantti, se on luutnantti poliisi, niin onko se luutnantti komissaario vai miten se menee? Mä voisin katsoa tämän vaan suoraan Wikipediasta, mutta mä kysyn teiltä. Selittäkää mulle, mitä komissaario meinaa? Mitä se tarkalleen tarkoittaa, jos on niinku, sulla on normi poliisi, mikä antaa sulle sakon, mutta sit sulla on komissaario? Vai onko se sama asia? Mä en tiedä. I don't fucking know. Mä oon vaan 9 kuukauden sotilaspoliisikorporaali, en minä tiedä mistään mitään. Mä osaan kysyä sulta paperit kyllä. Hell yeah, onkohan tossa safe roomi kanssa? Mahtava. Eihän meiltä oo jäänyt nyt mitään. Uskaltaakohan se X tulla tänne? Ei varmaan. Meneekö toi nyt kiinni saman tien? Ei ainakaan vielä. Varmistetaan vielä. Eihän meiltä nyt ole jäänyt mitään. Siis tuolla on nyt jotain. Olko, ne saa olla siellä. Tuolla meillä on säilössä Green Herbie. Libraryin me tarvitaan se tunkki juttu, että me voidaan tehdä siellä yhtään mitään. Meillä on pari Dial-lukkoa, Stars Officessa on First Aid Spray. Ja tuolla on sitten Dial-lock. Okei, joo. Toistaiseksi me ollaan täällä ihan done. Tuosta vähän gunpowder. Ja niin me saadaan tässä kyllä säätää sitä meidän aseistusta sitä mahdollista bossia varten vielä. Mun mielestä on itse asiassa hyvä. Saatiin haulikon kuteja lisää. Meillä on magnumi ja pistoolissa kuteja. Mora, flashi. Ja sieltä varmaan sitten, jos siellä on joku tappelu tulossa, niin sieltä varmaan saadaan lisää. Pistää gunpowderi toistaiseksi vielä tonne. Laitetaan kivasti kaikki järjestykseen. Ja let's save the game. Mutta se suinkaan ei pääty tähän, ei missään nimessä, koska mulla on nyt aikaa ja halua kuvata. Halua mulla on aina, aikaa ei aina. Mulla aina ja aina. Aikaa ei aina ole, mutta haluan aina. Mä käyn hakemassa kahvia lisää. On se vähän painunut, mutta ajaa asiansa vielä. Jatketaan. With shotgun in hand and my dick in the other, let's go fuck someone. Mitenköhän se varmaan, jos tähän haulikkoon sitten saa päivitettyä niin kuin tukin tai pidemmän piipun tai jotain, niin se varmaan vaan tekee tuosta tähtäimistä vielä pienemmän, että voi kauempaa losauttaa zombilta tajun seinälle. Hei, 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 hetkinen. Mähän haluun sen Starspadken. Voidaan laittaa se kato saman tien tohon juttuun kiinni. Mulla on purujälki niskassa. Kunnon fritsu, saatana. Wow, Leon, sanot tyttöystävällesi, että syö kunnolla.
Joo, mä sano, ei mulla ole tyttöystävä. Mitä? Miten niin Leonilla ja tyttöystä? Joo, mulla oli No Name GF alkuperäisen pelin taustatarinassa, joka selvisi haastattelusta, olikohan Hideki Kamian kanssa johonkin läpipeluohjeeseen, niin siinä selvisi, että Leonilla oli ollut riita jonkun nimettömän tyttöystävän kanssa ennen alkuperäisen Resident Evil 2 tapahtumia, josta se oli sitten eronnut. Mä ja mun kaveri vaan nimettiin tämän Nameless GFX. Koska kun porukka kritisoi tätä remakea, niin joku jätkä toi esille se, että ne muutti Leonin backstorin. Sillä oli ollut tyttöystävä tälle. Se ei ikinä selviä peleissä. Sun pitää joku ihan outo strategiakirja lukea, että se selviää, että sillä on ollut joskus tyttöystävä. Niin porukka otti tämän jonkinlaisena isona selkkauksena sitten, että mitä ne meni muokkaamaan Leonin backstoria? Oh my god, where's the nameless GF? Ehkä semmoista ei ollut, en tiedä. Ei se kyllä tässäkään ole siitä, mitä siellä on? Give me that shit now. Nyt jo! Holy fuck, mitä? Ohohoho, kattokaa miten vihaisen näköinen ase! Jesus fucking Christ, tää on hieno! Oh, reduces recoil and increases the gun destructive power. Reset? Ah, joo, se vaan kääntää sen oikein. Joo, mä mietin, että sä voit vaan irrottaa noin osat. Nyt jo päivitys magnumi. Very awesome and cool. Kestääkö sillä vielä kauemmin niin mennä tuon krittipisteeseen? Tää ovi ei varmaan toimi nytkään. Joo, ei. Siinä päästään vasta paljon myöhemmin. Okei, okay, let's go. Hei, kuka juoksee? Okei. Okay. William. Mä mut jää tänne mitä? Nope. Ja toimesta on tukossa vieläkin. Tähän ei ole ilmestynyt mitään ammoa tai mitä. Joo. Ai että. Jännä tulee melkein nostalginen olo. Okei, okay, what do we got, Johnny? Anni Leon saa siirrettyä tänne, koska se on mies! Oha! No hyvää päivää! Tai iltaa. Joo, hei, mun rintalasta ei ole rakennettu kestämään tommosta. Mulkero! No hei, mulla sattuu olla just tämmönen ihan tuliterä dessu tässä, missä on helvetin pitkä piippu. Haluatko testata sitä, hä? Paljastappa se silmäs nytte, mä haluun vähän tehdä pientä kirurgiaa siihen. Okei, okay, huono idea. Pitää ehkä ottaa vähän etäisyyttä siihen. Hiiton hyvä. Noni. Okei. Okay. No, älä heilu. Noni. Noni. Nice. Okei, juos taas pois lataamaan. Meillä on lisää ammoa täällä jossain. Täällä on herbi. Onhan meillä on puukko vielä. Me voidaan päästä ainakin kerran vielä irti sen otteesta. Hei, meillä on myöskin fragi, mikä on, joo, hyvä. Katsotaan, jos voidaan olla käyttämättä sitä. No kaksi fräkiä. No ihan yksi hailee sitten. Missä se menee? Minne se meni? Aivan, minne se meni? Tästä mä en tykkää. Miten Tom kokoinen köriläs muka häviää? Kuule, et saa mitä haluat, vaikka kuinka polvilla sanelet. Aha, hyvin päätelty, Leon. Pakko sanoa, sä oot fiksu äijä. Okei, antaa ton herbin vielä toistaiseksi olla. Tosta noi kudit. Sieltä se tulee.
Mä haluaisin siihen silmää sitä latasta tällä kyllä. Fucking goddammit! Ohi meni, hyvä. Käännys ympäri, hei! Au! Läppäskö se mua just perseelle? Mikäs vittu? Oh, mikäs sinä oot miehiäs? Noin. Pientä kirurgiaa lähietäisyydeltä. On pitää ladata tää ase. Nykkää tästä miten Noin, hyvä. Ja se oli siinä. Puukko taidettiin menettää, mutta olkoot. Se meni suht puhtaasti. Mä veikkaan, että se Magnumi teki kyllä ihan hyvin läiskäisiä. Tuota haulikkoa en halunnut kuluttaa loppuun, kun se kuitenkin on semmonen tosi yleishyödyllinen ase. Me halutaan sitä käyttää myöhemmin. Joo, joku kattelee sua. Joo, kyllä on jotain mitä katella, you know. Miinus toi kaikki outo vihreä gunkki, mitä sä nyt oot kerännyt tohon hienoon univormuus. Mut joo, onhan Leonissa vähän tsiikailtavaa, you know, niinku bada bing bada boom. Pretty boy! Meidän ammustilanne tällä hetkellä tähän 1-1-1 on hiton hyvä. Mikäs mies? Oh, se puutti sen puukon! Cool! En tiennytkään, että ne jättää ne tolle. Toi on siisti. Ja nyt otetaan täältä saman tien kaikki, että ei tarvitse tulla myöhemmin takas. Toivottavasti kaikki mahtuu siis. Otas, tossa on Herbi. Onko täällä jotain muuta? Ei. Ja tossahan on itse asiassa, ainakin Clairella oli safe roomi ihan vieressä. Otetaan vaan kaikki mukaan. Yes. Ei tarvi backtrackkää tänne sitten. Se meni aika puhtaasti mun mielestä. Ihan nice. Pikkasen käytettiin noita defensiivejä itemeitä, mutta ei se mitään pahaa meille tehnyt. Muuta kuin läppäs meitä perseelle, vaan se niinku spank. Niinku, mun on pakko saada lyödä sua nipistä perseeseen. Ah, yes! Se viimeinen siivu ihmisyyttä, mikä mussa on, vaatii tämän ennen kuin se poistuu. Anette takavarikoi mun kaikki Tom of Finland-sarjakuvat sun muut. Mun on pakko! No niin. Oh my god, hell yeah boy. Mitään muuta? Nope. Kato taas. Store. Toi tonne, toi toho, store. Ja toistaiseksi toikin store. Yes. Okei, tilanne näyttää tosi hyvältä. Me voitais tehdä... Niin, se vaatii kaksi tällaista, että voi tehdä Magnumin kuteja. Ei ainakaan vielä. Jos se alkaa tulla jossain vaiheessa lisää, niin ehkä sitten. Kans kun mua arveluttaa just se, kuinka paljon kuteja se tekee. Vai näkyykö siinä paljon ne tekee, jos mä niinku meinaan kombinaan ne? Ei, se ei kerro. Joo, ei, en halua käyttää. Mä haluan tämän haulikon pitää kuitenkin tällaisena workhorse-aseena. Awesome. Let's save. Se taisi jahtaa jotain. Se jahtaisi jotakuta se William siinä, kun me nähtiin. Mulla saattaa olla idea, että kuka se on. Jos puhutaan niinku näteistä asioista, mitä kattoo, niin... Huh! Ette tiedäkään, mitä on tulossa! Jos luulitte, että me vaan Leonin persettä tuijutetaan tässä koko tämän pelin aikana, niin ette tiedäkään. Mitäs täällä on? Ei ketään. Vielä. Hyvä, nyt jos löydetään pari avainta jostakin, niin me päästään sitten takaisin selaamaan niitä huoneita, mitkä on vielä jäänyt sinne. Mikä meteli? Nyt ensinnäkin, nyt lopetatte. Mut oikein varmaan tarvii sen jonkun tietyn avainkortin nyt. Mitä? Koiria? Voi paska! Ei hyvä! Ei ollenkaan. Damn.
Need a key card. Ei täällä sisällä, please. Press R3 to break neck. Hey. Who is that? Stay sharp. Hyvä se ampusta, kun se oli nousemassa ja muris. Oikein. Lower it. FBI. FBI? Sorry. Hitto vie, noin koirat ei pysy alhaalla. Surprised you made it this far. FBI, huh? What's going on here? Sorry, that information's classified. Where are you going? Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here. FBI agent, wait! Hey! I'm not done talking to you! Saanko mä sen kiinni? Minnes tää muuta tarkalleen vie? Tää on yksi niistä mestoista, minne me ei päästy sillä. Selliosasto. Uusia alueita, nice. Ota, tsekataas toi... vartijakoppi ensin. Mennään sitten perään. Joo. Joo, kato! Ja paljon isompi selliosasto kuin alkuperäisessä pelissä. Pistolin kutei very good. Viehättävä nainen, odota! Näet sä, miten mä pidän mun pistooli? Mä oon cool! Minne se meni? Mitä? Hyvä, ne on noissa selleissä. Okei, te ette varmaan niistä pääse pois. Se olisi ihan, se olisi tosi, tosi hyvä juttu. Okei, hyvä, ne on lukossa. Tosin näissähän voi olla ehkä esineitä, mitä me halutaan. Ja me ei varmaan haluta mennä liian liki noiden käsiä. Ne voi varmaan napata meistä kiinni ja se aiheuttaa ongelmia, jos täällä on jotain muita. Onpas täällä pimeä. No täällä on, okei. Täällä on valo. Onkohan täällä joku? Onhan siellä. Hello? Hey. No sä näytät erilaiselta. A real human. Hello, human. You've been here long? Long enough. Hello, hipster. No, no, there's a few of us. That's good news, I guess. Yeah. That's of course Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. The Irons lukitsi ton tonne. Se ei lukinut itseään sinne. I'll make a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me. Niin tolla on nyt se kortti. I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in the station. Play nice and help each other out. Ne ovet aukeaa. It's coming. What? What's coming? Come on, don't be an asshole. Hey, you need this. Just get me the fuck out of here. Rest in peace. Oh my god. Oh. Ouch. Who is that? It's just me. So you can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? He was an informant. Had information of use to my investigation. So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me. I don't even know your name. I'm Leon Kennedy.
find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Sähän tykkäät olla mysteeri. Ada Wong. Well, I guess the deal's on. Okei, joo, Ben, mä autan sut ulos täältä. Oh, shit, liian myöhäistä. Jesus, toi oli pahan näköistä. Niin kuin X vaan sattuu olemaan tuossa oven takana, seinän takana. What in the world? Kyllä on niin kuin huono tuuri äijällä. Kerta kaikkiaan. Mites kaikkea meillä täällä on? Okei, tähän me tarvitaan elektronisia osia, ja sillä me varmaan saadaan toi sitten auki. Äsken toi... Noi äänet kuulosti siltä, että siis noi sellit aukeis, mutta... Vai oliko se vaan sitä, kun X avasi ovia? Hei, kränkki! Nice. Jail power panel. The power panel is out. Can the person in charge, charge of it please take care of it ASAP? I assume everyone knows, but since the jail's power panel is old as hell, we're gonna need those custom power panel parts no one makes anymore. There should be a few in the generator room. Addendum. I got word that there's only one of those power panel parts in the generator room. The guy that's here to fix the bell in the clock tower should have another, so someone swipe, I mean, ask him nicely for it, please. Menkää pölliin se, ei kun siis kysykää, jos se voi antaa. Paljon mä oon kuvannut jo. Katsotaas. It's niin freesiä nähdä uusia alueita ja katsineja ja tällaisia. Siistiä. Siis ne olisi yhtä hyvin voinut olla tekemättä tätä systeemiä, mutta ne teki. Siis mä arvostan tätä niin suuresti. Se on niin sairaan siistiä, että ne antaa tällaista niinku, näin paljon uudelleenpeluun arvoa pelille. Joo, hengässä siellä. Oot ikävän näköinen äijä. Mikäs tää on? Oh, hetkinen. Haluanko välttämättä? Mä en usko, että mä välttämättä haluun. Toimiks tää ovi? Ei. Jos ei... Et saa mitään. Vaikka kuinka kurotat. Kuulepa, kurotan niin paljon, että sä niinku painat itsestä tämän kaltereiden väliin ja sä delaat siihen tai jotain. Jätät sen pään jumiin niihin kaltereiden väliin, niin sit voidaan jutella. Et pääse liikkeelle. Onks tää ovi auki? Oi. No... Tää kartta ei paljasta mitään alueita noitten takana, joten no, me tuskin päästään sinne. Jos mä väännän tosta vivusta, mikä tuolla oli, se ihan varmana unlockkaa kaikki näistä selleistä. Siellä on varmaan ihan hyödyllisiä esineitä, mutta tällä hetkellä mä en halua diilata vielä 10 zombin kanssa kerralla. Ehkä sitten, kun ollaan niinku vielä enemmän hampaisia asti aseistettuja. Ja luojan kiitos vaan yksi koira. Ja nyt kun mä sanoin ton, niitä on paljon enemmän. XD. Toi ovi on nyt punainen. Sinne ei mennä ollenkaan. Okei. Ja täällä on... Tässä on tää auto, minkä takakontti aukeaa, jos me painetaan sit avaimesta sitä nappia. Haloja. Onks täällä nytten likkereitten sijasta koiria? Semmosenko kivan tempun teitte? Sanokaa suoraan vaan. Mä inhoon arvailupelejä. Equipment disposal, doors and trunk, no. No sehän on sitten just täällä. Well-worn key. No, tsekataan tää tila ja mennään sitten hakemaan, mitä ikinä siellä onkaan. Message from Mr. Raccoon. God damn it, kids, stop fucking shitting. Stop shitting and shooting my toys. Okei, pysykää siinä, ette saatana liiku mihinkään. Hei, aivan! Mä Clairella taisin tuhota ton. Niin se on Leonilla nyt tuhoutunut. Wow, zapping-systeemi on takaisin! Onko siellä mitään muuta? Nope. Alright.
Ja nyt kun mä avaan tämän oven, niin siellä on saatana kokonainen tarha koiria. Ne varmaan ryömii näistäkin vielä läpi. Assholes. Kuitenkin jotain Dobermanin pentuja vaan, mitkä on muuttunut zombiksi. Semmoisia ihan pieniä. Niitä tulee 15, mutta ne on niin pieniä, ettei ne tee mitään. Leo voi vaan potkia niitä, ne lentää katon rajaa saman tien. Vaan splash, sama kuin vesi-ilmapallon heittäisi. Paina nappi. Hell yeah. Mitäs täällä on? Tukki Matilda. Ai että, sitä olisi niin kiva kyllä päästä käyttämään. Kyllä jossakin vaiheessa vielä. Jossain vaiheessa vielä. Mä lupaan. Mitäs meillä nyt olisi? Generator room. No hei, meillä on se kränkki, millä me päästäisiin avaamaan toi generator room. Mutta kello on vielä ton verran. Nyt mun pitää ihan miettiä, että lopetellaanko tähän ja jatketaan tästä sitten ensi kerran. Meillä on nyt taas noi jail cellit vielä tuolla, missä me voidaan vetää sitä jotain vipua. Tosin, hetkinen, se voi olla, että se vipu toimii vasta sitten, kun me ollaan korjattu se sähköpaneeli. Mutta tämän koko alueen tutkiminen tuolla ruumishuoneella, käyminen sun muu, se voisi olla ehkä hyvä paikka, mistä jatkaa ensi kerralla. Itse asiassa silleen me tehdään, kyllä. Lopetellaan sessio tähän. Saatiin aika paljon aikaa, mikä on ihan nice. Me ollaan ihan hyvällä mallilla tällä hetkellä ja B-kampanja on lähtenyt ihan täysillä käyntiin ja ollaan jo nähty vähän tätä mysteerinaista, kuka on niinku tää Leonin kaveri tässä kampanjan aikana. Ada Wong. En kyllä ymmärrä, miksi se pitää tommosia saakelin isoja Facebook-mamma silmälaseja täällä sisällä, etenkin kun täällä nyt ei ole erityisen valosaa. Kukaan ei tunnista mua, kun mulla on nää isot Siptarin aurinkolasit päässä. Mä näytän, miltä tää Matilda näyttää, kun laitetaan toi tukki sen. Se varmaan vie kaksi paikkaa nyt. Jep. Elikkä ihan oikeasti maailmassa, niin VP70 saa tällaisen tukin kiinni, joka mahdollistaa burstiampumisen, että se ampuu 3 kutia kerralla. Se on nimenomaan siinä tukissa se ominaisuus. Mä en ihan tiedä, miten ne sen tekee, mutta hei, it just works. Huhhuh. Tämä on hieno. Siis tämä on mun mielestä hieno siinä mielessä, että se on jotenkin kömpelön näköinen. Katsotaan, mitä Leon pitää sitä. Joo. Se tosi nopeasti vetää tuon tähtäimen alas. Onko se remove parts? Hetkinen, voiko Magnumissakin? Okei, ne voi poistaa jälkeenpäin. Kätevä. Jossain vaiheessa päästään tota käyttää vielä. Sitten tuhotaan toi avain, että se ei kiusaa meitä enää. Näin. Ja meidän inventaario muuten on itse asiassa ihan fine. Haulikossa 4x4 ja pistoolissa tarpeeksi. Pari granaattia. Ja toi. Joo. Lähdetään katsomaan, mitä tuolla kennelissä ja ruumishuoneella tapahtuu sitten ensi kerralla. Vedän taas savein tähän. Kun niitä nyt ilmaiseksi voi laittaa, ja kuitenkaan en siis edelleenkään aio käyttää kontinua, että jos mä kuolen, mä lataan sitten savein, niin ei mitään semmoista huijaamista, että okei, jatkankin samasta huoneesta yhtäkkiä, ei haitannut, että kuolin. Kiitos paljon, että olette olleet mukana. Näitä videoita on ollut niin ilo tehdä nyt, kun mä näen, että mitenkä älyttömän innolla tekin olette mukana tässä touhussa, ja se vaan motivoi mua enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja ehdottomasti kuvan lisää heti, kun vaan suinkin voin. Huomenna mulla on töitä, eli huomenna mitä luultavimmin, eli 8. päivä, niin en ehdi kuvaamaan, mutta sitten on taas pari vapaa päivää, niin ehdottomasti kuvaan silloin lisää. Ellen ehkä pelaa koko peliä läpi, saa nähdä. Mutta videoita pitäisi tulla teille ihan reippaaseen tahtiin. Kiitos paljon ja morjes!